No niin, nyt olemme täällä rannalla ja täällä me joka päivä ollaan käyty. Ja meidän hotelli sijaitsee tuolla melko korkealla. Nyt on kysymys siitä, että kuinka monta askelta joudumme kävelemään päivittäin tuonne ylös. Ja lähimmäs arvannut saa panhuilumusiikkia CD-levyisen verran. Kiitos. Ja tästä se alkaa. Jos sanoin epäselvästi äsken, niin nimenomaan kuinka monta porrasta nousemme tuolle meidän hotellille. Tästä näin jatketaan. Pienenä vinkkinä. Emme ole vielä lähellekään puolessa välissä. Ja tuolla jossakin näkyy meidän hotelli. Ja nousua riittää. Olemme ehkä tulleet 1/3. Viimeinen vinkki. Siellä on meidän majapaikka. Ja tuolta on tultu. Tuolla on ranta, mistä lähdettiin nousemaan näitä portaita, joita on riittänyt melko hyvästi. Ja nyt kun katsotaan tuonne, niin siellä on jossa näkyy nuo siniset valot, niin on meidän asuntomme. Ja sanoisin, että ei hirveän paljon enää ole jäljellä. Tämä oli se viimeinen vihje. Kuinka paljon on ollut portaita, mitä olemme nousseet hotellille. No niin, pimeä kerkäs tulla, kun tultiin tuolta rannasta ja portaat on kivuttu. Toisin sanoen, joka arvaa lähemmäksi, kuinka paljon noita portaita jouduttiin nousemaan tänne meidän huoneistolle, niin saa tollasen levyn. Ja jos sattuu, että samoja arvauksia tulee useampi, niin sitten arvotaan. Mutta tämä joka tapauksessa on palkintona. Ja aikaa arvata on, sanotaan 15. päivään ensi kuuta. Siis 15.3. mä katson, että kuinka paljon niitä on tullut ja joko tulee voittaja tai sitten useampi ja silloin arvotaan. Okei.